2003, 12. syyskuuta, kun Ylivieskan kunnanhallitus sai kirjeen opetusministeriöltä, että Ylivieskan kunnalle myönnettiin oikeus käynnistää kansalaisopistotoiminta. Opistolle oli ajallinen ja paikallinen tilaus, josta kertoo se, että tänä iltana juhlimme opistomme toiminnan 50-juhlaa. Merkille pantavaa opistomme toiminnassa oli se, että Alavieskan kunta tuli mukaan opistotoimintaan vuonna 1965 ja sieli heti seuraavana vuonna 1966. Mitä parhainta jatkoa kansalaisopistolle ja sen henkilöstölle. Onneksi olkoon.